enää kuin kaksi kuadia niin kuin meidän lisäksi. Niin on pakko mennä vittu sinne joukkoon. Joukko on vaan sisään vaan vaikka ei seisokkaan. Pusha, pusha. Sieltä tulee sieltä alueen ulkopuolelta juoksee tänne kanssa. Niin juoksee. Mä sain tiputettua yhä. Siin kuoli yksi. Missä ne loput on? No niin, champion! Me voitettiin! Kuolelle vittu. Juu.